Tänään meillä on kyllä terveys- ja hyvinvointiaihe, mutta valitsin teille tänään päihteet. Se voi olla hauska aihe, se vähän riippuu miten siinä toimitaan, mutta mä laitan teille nyt tämän ensimmäisen dokumentin auki. Et varsinkin sit, jos se on problemaattista se päihteiden käyttö, niin sit se ei ole niin mukava aihe. Näkyykö tämä hyvin? Joo. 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 No, Selin, sä voit ehkä aloittaa. Mitä sä ymmärrät päihteillä? Mitä kaikkea päihteet tarkoittaa sulle? Mitä sä ajattelet, että mitä ne on? Joo, siis mä ajattelen, että ne ovat koukuttavia aineita, voinko sanoa näin. Voi sanoa. Joo. Mulla itse asiassa tulee mieleen huumeet, kun sanotaan päihteet. Jostakin syystä alkoholi esimerkiksi ei tule mieleen, mutta tarkoittaako sekin Joo, päihteettä? kaikki mistä voi pää mennä sekaisin, se voi olla myös lääkkeet. Joo. Eli joo, ehkä niin kuin varmaan tavallisesti se tuleekin ihan ekana mieleen, että niin kuin se olisi niin kuin vaan huumeet, mutta kyllä se päihteet tarkoittaa oikeastaan näitä kaikkia. Ja tietääkseni ainakin joitakin huumeita voi käyttää myös lääkkeinä. Joo, esimerkiksi jos ihmisellä on syöpä ja sillä on tosi paljon kipua, niin sitä voi, eli huumeita voi käyttää lieventääkseen, oliko se lieventää? Joo, lieventääkseen oireita. Esimerkiksi sitä, semmoisia tiedän, mutta ainakin minulla herättää semmoisia kielteisiä ajatuksia nämä päihteet, koska ne voi olla tosi vaarallisia ja ihmiset, kun ne ovat päihteiden vaikutuksen alla, ne voivat olla väkivaltaisia myös, ja se on tosi vaarallista muille ihmisille. Joo. Ja mä tiedän, että se on yleistymässä nuorison joukossa myös, eli päihteiden käyttö. Ainakin tällaisia ajatuksia tulee mieleen ensin. Ne voi olla esimerkiksi väkivaltaisia. Joo. Ja kun sä sanot, että päihteiden käyttö on yleistymässä, niin puhutko globaalisti vai puhutko niin kuin sun kotimaasta tai onko se jotenkin alueellinen vai mitä sä ajattelet siitä? No en tiedä asiasta niin laajasti, mutta ainakin kun mä seuraan Suomeen liittyviä uutisia, esimerkiksi Ylen tai MTV-uutisten kanavoilla, niin ainakin siellä mainittiin, että Suomessa se on yleistynyt tosi paljon. En tiedä, onko se totta, Niin mutta ainakin. se on mielenkiintoista, koska tutkimukset oikeastaan sanoo vähän päinvastaista, että silloin kun mun ikäluokka on ollut nuori, niin silloin tosi paljon nuoret käytti, no ei ehkä niin kuin, ei ehkä huumeita, mutta alkoholia tai niin kuin päihteitä, mutta sitten taas niin kuin nuorempi ikäluokka ei niin paljon, mutta se voi olla, että se niin kuin tällaisten niin kuin vakavien tai niin kuin enemmän niin kuin vaarallisten päihteiden, jotka koukuttaa vielä vakavammin, niin kuin huumeiden käyttö voi olla, että huumeiden käyttö on ja Joo, onkin kasvanut. joo. Sitä mä tarkoitin Joo. itse asiassa. En Joo. tiedä alkoholista, mutta huumeiden Joo. käytöstä olen Joo. kuullut. Joo. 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 Ja se nyt en... Se voisi olla mielenkiintoista katsoa, minkälaista, onko siitä olemassa jotakin sellaista graafia, mistä näkee,
että miten se vuositasolla menee, mutta alkoholin käyttö on vähentynyt. Et nuorempi ikäluokka ei oikeastaan ole niin paljon kiinnostunut enää siitä. Et se, totta kai se riippuu. On varmasti sellaisia nuoria, jotka ovat kiinnostuneita ja sitten ehkä niin kuin alkoholin käyttö on vähän niin kuin eurooppalaistunut, että sitä käytetään enemmän sillä tavalla niin kuin ruokajuomana tai ei ehkä sillä tavalla sen takia, että haluaa olla humalassa, vaan haluaa ehkä vaan nauttia ruoan kanssa. Se on vähän ehkä muuttunut aikuisilla. Joo, ja mä toista päivänä kuuntelin jotakin podcastia, ja siellä sanottiin, että nyt nuoria myös kiinnostaa bileitä, joista ei juoda alkoholia. Joo. Se on ihan totta, ja sitä informaatiota mäkin olen kuullut aika paljon, että sen takia, että se riippuu varmaan, että mikä siinä, ja varmaan niin kuin nuoriso on vähän jakautunut kahtia. On sellaisia, jotka käyttää tosi paljon, ja sitten sellaisia, jotka vähän niin kuin ei välitä niin paljon. Joo. Joo. Mitäs ajatuksia Sokheng tulee sulle? Joo. Mun mielestä, että Suomessa hallitus on kiristynyt alkoholia, jonka muuta kaupassa hinta on noussut. Sen takia nuorten ajattelee, että se voi vaikuttaa hänen tulevaisuuteen. Sen takia ehkä kautaminen on laskea jo vaivasta vaivaan. Joo. Joo, se voi olla, että onko toi niinku saanti on kiristynyt vai hinta? Mun mielestä, että hinta. Hinta, joo. Joo. Se on, mä laitan tuohon nyt niinku, ehkä toi Suomessa hinta on noussut, niin se ainakin pitää ehdottomasti paikkansa. Ja mitä sä tiedät siitä, että mistä alkoholia saa Suomessa tai mistä päihteitä saa? Koska mä kuuntelen uutisen, sanoa, että alkoholia ja tämä on kärki. Joo. Alkoholia. Ja alkoholia hinta ja kärki. Joo. Karkkien hinta nousee. Joo. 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 Jos sä ostat viiniä tai olutta tai siideriä tai jotakin alkoholia, niin ostatko ruokakaupasta vai ostatko Alkosta? Itse asiassa on rehellinen, että en koskaan ostanut alkoholia Joo, Suomessa ja en en ole. koskaan juonut. Joo, sä Joo. olet kuin mun äiti. En ole koskaan ostanut tai juonut alkoholia. Joo, ja sä et ole varmasti enää nykyään harvinainen. Et tietysti eri kulttuureissa on erilaisia tapoja, ja joissakin kulttuureissa se ei ole tavallista juoda alkoholia, mutta mä tiedän paljon sellaisia nuoria, jotka on totaalisesti samaa mieltä Suomessa myös. Ja esimerkiksi mun äiti, ei koskaan, hän ei koskaan ole halunnut maistaa edes. Joo, Ja koska ei ole mikään uskontoasia, vaan hän ei vaan halua. joo, koska tämä on vain yksi kerran, mutta voi aiheuttaa riippuvaisen. Kyllä. Se voi aiheuttaa riippuvaisuutta. Toi on pitempi versio, tai voi sanoa myös riippuvuutta. Näin. Ja tuossa just on toi ihan sama, eli se ihminen
tulee riippuvaiseksi, jää koukkuun, eli addiktoituu siihen. Ja meillä on varmaan paljon, paljon muitakin asioita. Voi olla mobiiliaddiktio tai voi olla vaateaddiktio, voi olla monta muuta, mutta päihteet on yksi. Mitä te ajattelette siitä, että jos on riippuvainen jostakin, eli tämä on aina mistä, alkoholista, huumeista, tupakasta, päihteistä, mistä vaan hän on riippuvainen, ihminen on riippuvainen, niin onko se aina ongelma? Onko se ihmisen oma valinta aina? Mitä ajattelette? Mitä sanot, Selin? Voiko se olla positiivinen asia joskus? Että ihminen on riippuvainen jostakin. No en osaa ajatella, miten se voi olla myönteinen asia. En tiedä. Minusta se on kielteinen asia, mutta en tiedä, jääkö jotain huomaamatta. Joo. Tässä asiassa minä ajattelen, että suomalaisen on riippuvainen, vanha suomalaisen on riippuvainen mistä sanomalehdistä voi vanhuksia. Joo, koska tällä hetkellä vanhuksia tilata tai lukea uutisia verkossa. Mutta joo, katsotaan mainiokodissa aina sanomalehti tulivat joka päivä. Joo. Kyllä. Ja ei tarvi olla edes kauhean vanhoja ihmisiä. Niin kuin monet tykkää lukea paperilta uutiset. Ja se on ihan totta, että esimerkiksi mun vanhemmat, niin he tilaavat paperilehden ja joka päivä lukevat. Isä referoi uutiset äidille, kun äiti ei näe. Se on, voi sanoa, joo, se on hyvä esimerkki. Ehkä semmoinen, että se on ehkä positiivinen riippuvuus. En tiedä, tuleeko sitten surullinen olo, jos joku päivä ei tule lehteen. Joo, se on totta. Mutta mä en tiedä, että nuori on riippuvainen kautamista puhelimesta. Joo. Puhelimen käytöstä. Ja tämä on ehkä sellainen oikea ongelma. Se on ainakin koulussa alkaa olla jo paljon. Voi olla ehkä mediapalveluiden väärinkäyttäjä, jos liian paljon käyttää erilaisia medioita tai jos käyttää liian paljon lääkkeitä, voi käyttää niitä väärin. Mikä muu voi olla semmoinen, mistä voi olla riippuvainen? Onks Joo, vaikka ainakin. Joo. Okei. Joo, ainakin mulla tulee mieleen nyt, että esimerkiksi mä voin sanoa, että mä olen ehkä riippuvainen kävelemisestä, mutta joo. en tiedä, onko tämä ihan oikea sana, mutta joo, kun Joo. esimerkiksi mä en pystynyt nyt kävelemään noin 3 viikkoa, niin alkaa jo masentaa. Niin se Joo. vaikuttaa kielteisesti. Kyllä, joo. Normaalisti mä mieluummin sanoisin, että mä olen tosi innokas kävelemään, mä tykkään siitä paljon, mutta jos kyse on riippuvaisuudesta, niin kun ei saa sitä, ei saa tekemään sitä, tai niin sitten aiheuttaa kielteisiä tunteita ja Joo. niin kuin hillittäminen ehkä
Ainakin kyse on sitten, en tiedä, mutta joo, Joo. kun ei voi olla kävelemättä, niin Joo. sitten puhutaan ehkä riippuvaisuudesta. Niin, ja se on ehkä semmoinen positiivinen riippuvuus, että sehän on niinku periaatteessa terveellistä, mutta Joo. nyt sä kärsit siitä, että sä et voi tehdä sitä, mitä sä rakastat. Aivan, joo. Joo, ja sitten puhutaan, että on riippuvainen työstä, puhutaan työnarkomaniasta. Jotkut ihmiset tekee tosi paljon töitä, he rakastaa ehkä liian paljon, vaikka töitä voi olla. Voi olla monenlaisia riippuvuuksia ja toiset on ehkä terveydelle vaarallisia, toiset on ehkä sitten jaksamiselle vaarallisia tai sitten ne voi olla tällaisia, just että joku tykkää todella paljon lukea vaikka sanomalehtiä tai kävellä, mutta sitten syystä tai toisesta ei voi sitä aina tehdä. Mutta tässä hyviä esimerkkejä. No, joo, me jo vähän puhuttiinkin siitä, että mitä nykyään nuoret käyttää joko enemmän tai vähemmän päihteitä, mutta onko teillä tietoa tai mitä te ajattelette, onko siinä semmoisia stereotypioita myös suomalaisten päihteiden käytöstä? Tiedättekö, onko se vakava tavallaan, ei ehkä. No, voi se olla sairauskin, mutta onko Suomessa paljon tällaista vakavaa päihderiippuvuutta tai onko teidän kotimaassa, onko se semmoinen kansanterveyden ongelma? Tiedättekö? Tai olet, no Sokheng, sä oot ollut Suomessa, niin sä olet niin kuin nähnyt täällä ja ehkä Selin, jos sä olet seurannut uutisia tai kuunnellut tarinoita, niin minkälainen imago? Ajattelen, että Suomessa suomalaisten päihteiden kautta on vähemmän kuin Hollannissa, koska Hollannissa mä katsoin lyhyt video, että näyttää vapaasti, että vanhuksien kautta saisi lääkettä kadulla, ja hallinto rakensi huonetta. Joo. Kadulla. Joo. Joo. Niin, että se on niin kuin aika näkyvää Hollannissa, että sun on helppo niin kuin nähdä, että ihmiset. Puhutko alkoholista vai päihteistä yleensä? Joo. Joo. Mm. Sekä piste ja tabletti. Joo, eli Joo. kaikki. Joo. Joo. Mites sun, jos sä vertaat sun kotimaahan, onko siellä tällaista kulttuuria ollenkaan? Mutta muissa on vähän salaisuutta kautta, huumetta, kesää kautta vapaasti kadulla. Joo. Ja muu Suomessa on harvoin, että nuori kautta huumetta kadulla. Joo. Joo. Ei ole tavallista nähdä kadulla. Joo, mutta alkoholia joo. Nuoria huumeiden käyttäjiä kaduilla, mutta
voitko sanoa, että monet käyttävät tai joskus jotkut käyttävät, että miten sä sanoisit, paljon vai vähän? Mielestäni, että niin paljon Okei. joo, kautta salaisuutta. Joo. Joo, ja se varmaan riippuu vähän kaupungistakin, mutta se ei Suomessahan se on myös laissa kielletty, että et sä saa kaupungilla käyttää huumeita, että sä saat siitä rikosilmoituksen tai siitä tulee sakkoa ja voi olla, että joutuu varsinkin sit, jos välittää jotakin päihteitä eteenpäin, varsinkin alaikäisille, niin kaikki sellainen on kiellettyä Suomessa. Mitäs Selin, minkälaisia ajatuksia sulle tulee tästä? Joo, mä muistan, että mä olen lukenut tai kuullut netissä sellaisia asioita suomalaisista kuin suomalaiset voi olla helpommin sosiaalisia ihmisten kanssa vasta kun ne ovat juoneet alkoholia. Ainakin sellaisia stereotyyppejä olen kuullut, mutta tosin en tiedä, koska en ollut asunut siellä. En Joo. niin kuin tunne suomalaisia Joo. ihmisiä, mutta Joo. olen kuullut jostakin podcastista ja siellä siinä käsiteltiin aihetta, että nyt Suomessa alkoholia voi myydä kaupoissakin tietääkseni, ei Joo. pelkästään alkosta. Joo. Joo, ja se mietityttää ihmisiä, että lisääntyykö alkoholin käyttö sen takia vai ei. Ja siellä podcastissa sanottiin, että esimerkiksi yksi puhuja koki sellaista juttua, että se oli jossakin bileissä ja se ei juonut ollenkaan alkoholia. Ja jotkut ihmiset kysyivät siltä, että miksi et vaan nauti, miksi et pidä hauska. Pelkästään siksi, että se ei juonut. Ja, mutta ne, ainakin nämä kaksi puhujaa ei ollut samaa mieltä. Että ne olivat sitä mieltä, että voi myös nauttia bileistä tai niin kuin sosiaalisista tilanteista ilman alkoholiakin. Kyllä, joo. Ja ne olivat myös sitä mieltä, että ehkä jos alkoholi aletaan myydä kaupoissa, ehkä ihmiset voi ottaa enemmän vastuuta niiden omista valinnoistaan, että sitten valtio ei sano, mitä tehdä, mutta ne voi itse päättää, mitä tehdä. Joo. Joo, ja se varmaan siinä on yksi sellainen ajatus. Tässä ehkä on hyvä sanoa Suomen historiasta sen verran, että meillähän on ollut semmoinen tosi tarkka kieltopolitiikka historiallisesti, eli on ollut kiellettyä alkoholin kaupittelu tai sitä ei ole sitä esimerkiksi oikein kauan aikaa sitten, niin ihmiset salaa polttivat viinaa metsässä tai talon lattian alla tai sellaisissa paikoissa, mitkä ovat piilossa. Ja silloin se oli vähän rikollista, alkoholin myyminen tai sen tekeminen, sitä ei oikein saanut hankkia mistään. Ja sitten Suomessa ehkä tämä vanha traditio vielä on ehkä sellainen, että sitten meillä on ollut Alko, joka on omistanut alkoholibisneksen ja sitä on kontrolloitu, valtio on kontrolloinut sitä tosi paljon, niin ehkä siksi se keskustelu on ollut niin laajaa, että nyt tosiaan sä olet ihan oikeassa Selin siinä, että ruokakaupasta saa ostaa mietoja, viinejä, ruokakaupasta saa ostaa olutta ja
tällaisiin siidereitä on voinut ostaa myös aikaisemmin, mutta nyt siellä on vähän enemmän valikoimaa kaupoissa. Ja en tiedä, onko siinä nyt kovin suurta eroa siihen, että varmaan jotkut ihmiset ostaa ruokakaupastakin ja sitten monet kuitenkin ostavat ehkä sellaisia niin kuin laadukkaampia viinejä, ruokaviinejä tai muuta alkosta. Mutta siinä on pitkä historia Suomessa, että siihen on liittynyt aina sellaista kontrollointia ja mitä just puhuttiin siitä, että ihmiset oppivat itse ottamaan vastuun siitä omasta alkoholin käytöstään, niin se on ehkä sellainen vähän uutta, modernimpaa ajattelua tässä. No tuossa ennen kuin mennään eteenpäin, niin toi viimeinen, mitä ajattelette, miten päihteet liittyy rikollisuuteen? Mitä sä ajattelet, Sokeng? Liittyykö päihteiden käyttö? Joo, se on totta, koska huumevaltajalla ei ole riittää rahaa. Hän on varastettava joo, rahaa tai tavaraa muuta. Ja toisen juttu on rikos. Joo, kyllä, Voi, eli se. joo. Joo. Hän voi tehdä mitä tahansa, koska hän tarvitsee kautta alkoholia tai Joo. huumetta tai lääkettä, koska kun hän ei kautta, hänellä on, hän ei ole hyvä olo. Niin. So. Voi tehdä mitä tahansa, että hän saa niitä päihteitä lisää. Silloin ei ole enää sellainen, että hän ei itse ajattele, vaan että hänen on vaan niin kuin pakko tehdä jotakin, että hän saa. Kyllä, joo. Toisia asiassa mun mielestä toisia asiassa muistaakseni, että huumeiden kautta ja voi leikata hänen vedessä ja ottaa veri, koska verillä on lääkettä. Joo. Koska siis tarkoitatko niin kuin leikata, tarkoitatko Joo. tehdä haavan käteen ja Joo, ottaa havain. verta? Joo. Joo, ja ottaa veri kautta uudelleen. Joo, on Joo. lääkettä. Käyttää sitä niin kuin 2 kertaa. Joo. Okei. Joo. Koska merellä on aiheesta, että joo, Joo. että voi kautta Joo. sama kuin lääkintä. Joo. Joo. Eli verta voi käyttää kuin lääkettä. Tai ehkä lääkkeenä. Joo, lääkintä. Niin, joo. Joo. Entäs tuliko Selin sulle tästä? Voi myös kommentoida tuota uskontoasiaa, jos haluatte, mutta tuliko sulla Selin tähän jotakin? Mutta joo, ehkä päihteet ei tarkoita sinänsä, että ihmistä voi tulla automaattisesti väkivaltaisia, mutta jos jollakin ihmisellä on, tai jos joku ihminen on taipuvainen väkivaltaan esimerkiksi, ja silloin kun se käyttää vaikkapa huumeita tai alkoholia, niin ainakin silloin itsehillintä voi menee kokonaan pois.
riippuen siitä, kuinka paljon tai kuinka kauan se on käyttänyt tällaisia päihteitä. Ja se voi olla ainakin tässä yhteydessä vaarallista, Kyllä. koska silloin niin itsehillinnästä tulee heikomman, kun käyttää Niin. tosi paljon päihteitä. Kyllä, joo. Ja useinhan se on niin, että rikollinen kertoo, että ei edes muista tehneensä. Että Joo. joskus se on totta, joskus ei. Mutta voi olla, että se on vaan tuolla. Ihmiset käyttäytyy hyvin eri tavalla, niin kuin just se, että Selin kerroit, että olet kuullut, että suomalaisista tulee puheliaampia, niin se voi olla, että se on sellainen kevyt versio, ja sitten jos on rikollisia ajatuksia tai jos on sellaisia haaveita, niin sitten voi olla, että kun ei enää ole itsehillintää, niin sitten tekee asian, jota ei normaalisti tekisi, mutta Joo. voi johtaa rikollisuuteen. Kyllä, joo. No nyt me hypätään, katsotaas, mulla on täällä toinen sivu ja tässä meillä on erilaisia tilanteita ja nyt Sokheng, sun naapuri on humalassa. Hänellä on juhlat. Sä meet aikaisin aamulla töihin ja sä haluaisit nukkua. Ja sä tiedät, että naapuri ei ehkä ole aggressiivinen, että sä ehkä sulla on niin paljon rohkeutta, että sä koputat oveen ja sanot jotakin heille, niin mitä sä sanot? Aluksi sanoa, anteeksi, saisiko vähentää melua, koska nyt on yöllä ja sinun naapuri tarvitsee nukkua. Joo. Joo, se oli aika ystävällinen tapa. Menisitkö tällaisessa Joo. tilanteessa sanomaan naapurille? Joo, koska hän on humalassa. Hän tulee vihaiseksi Niin, se voi olla. nopeasti. Niin, Joo. joo. Kaikki ei ole humalassa vihaisia, mutta se, jos mä luulen, että aika moni meistä ei mene koputtamaan naapurin oveen, sitten vaan nukkuu huonosti sen yön, mutta ehkä sitten seuraavana päivänä voisi sanoa. Joo. No sit Selin, sä näet ehkä noin 10-vuotiaan tytön, joka polttaa tupakkaa ulkona. Tämä kuvan tyttö voi olla vähän vanhempi, mutta nyt sulla on ihan pieni tyttö siinä pihalla, niin mitä sä sanot? No ehkä mä menisin sinne ja istuisin sen vierelle tähän ja no en tiedä oikeasti. Mä en halua puuttua, jos mä en tunne sitä tyttöä, mutta ehkä mä Mutta sanoisin jos se on tuttu tyttö, jos se on vaikka okei. sun ystävän tytär ja sä tiedät hänet, niin onko helpompi ajatella niin? Joo, ehkä. No, ehkä mä sanoisin ensin, että no hei, mitäs menee? Mä näin, että sä poltat tupakkaa ja mä tiedän, että se voi niinku kuulostaa siistiltä ajatukselta tai että sä ajattelet, että sä voit nauttia siitä, mutta se on itse asiassa kovin vaarallista sun terveydelle. Jos haluat, niin me voidaan käydä netissä katsomassa yhdessä, minkälaisia kielteisiä juttuja se voi aiheuttaa sun terveydelle. Ehkä mitä sanot?
Ehkä mä yrittäisin niin kuin, saada hänet näkemään itse, miten se voi vaikuttaa, sen sijaan, että mä niin kuin, saarnaisin Niin, hänellä. joo, kyllä. Se keskustelu joskus voi olla ehkä tehokkaampi keino, mutta sitten taas toisaalta lapsi ehkä odottaa sitä, että joku tulee vaan sanomaan, että nyt lopeta, ja se on sitten siinä, en tiedä miten. Joo, jos haluat, me voidaan käydä netissä katsomassa, mitä se voi aiheuttaa sun terveydelle. Joo, ehkä näin. Mä luulen, että suurin osa näistä nuorista tietää aika hyvin, onko Turkissa koulussa sellaista ainetta, oppiainetta kuin terveystieto. Joo, ainakin oli, kun mä olin koulussa, mutta Joo. en tietänyt. Joo. Joo, mä muistan itse, siitä on nyt jo tosi kauan aikaa, mutta terveystiedon tunnilla me katsottiin jotain videoita, missä oli mustat keuhkot, jota sitten Joo. opettaja esitteli meille. Joo, se on, mutta sen nuorena sitä ei ehkä ajattele samalla tavalla, että se terveys voi mennä. Oletko itse polttanut tupakkaa joskus? No, mä itse asiassa poltin ekaksi ja viimeiseksi, kun mä olin noin 9 vuotta vanha, koska mun ystävä houkutteli minua, niin kuin, no tulee, yritetään, tai tulee ja tupakoidaan yhdessä. Joo. Ja minua rupesi yskittämään tosi kovasti, ja se häiritsi tosi paljon, ja siitä asti mä en ole koskaan tupakoinut enää. Joo, eli se oli todella positiivinen kokemus silloin, koska sä Joo. opit yhdellä kerralla. Joo. Joo. Niin paljon, etten ole sen jälkeen polttanut. Joo. Joo. Joo, no mulla on vähän ehkä sama, että mulla oli joskus nuorempana sellainen, että kun oli ystäviä, olin ystävien kanssa, se oli ehkä sellaista niin kuin sosiaalista tupakoimista, niin silloin poltin, mutta se ei ole koskaan ollut niin paljon, että se olisi ollut riippuvuutta, tai että se on ollut sellaista, että sitten kun on kavereiden kanssa, niin sitten on polttanut. Nyt on tosi tosi varmaan 30 vuotta, että ei, tai ainakin 20 vuotta, että ei. Mutta en ollut ihan niin pieni kuin siinä. Etten ole sen jälkeen polttanut. Joo. Mun yksi ystävä kertoi, että hänen, olikohan se isä tai äiti, teki juuri tämän, että hän huomasi, se on jos lapsi polttaa ja sitten hän jää kiinni siitä. Se ei ole normaalisti. Isät ja äidit eivät tykkää siitä. Ja isä pakotti hänet polttamaan koko askin. Isä sanoi, että nyt kun sinä poltit, niin sinun täytyy polttaa se koko boksi, koko aski. Ja hän joutui polttamaan, ja hän oli niin sairas sen jälkeen, että ei koskaan polttanut enää. Se oli Joo, myös. tosi tehokas tapa. Joo, kyllä. No, katsotaan, mitä Sokhengillä on täällä. Joo, sulla on taas kerrostalojuttu tässä. Nyt kerrostalon rappukäytävässä haisee kannabis. Ja sitten sä ehkä näet siellä, sinne tulee joku ihminen, joka asuu siinä samassa talossa. Ja ehkä te molemmat vähän haistelette sitä hajua siellä rappukäytävässä. Mutta tämä toinen ihminen ei polta mitään, vaan te vaan keskustelette siitä, että siellä on vähän kumma haju. Niin mitä sä sanot toiselle ihmiselle? Hei, mitä kuuluu? Haistitko kannabiseltä meidän asunnossa? Koska tänään minä
Minä haistanut, että asunnossa on joku on on poltanut kannabis rappukautassa. Joo. Ja se voi olla siellä kerrostalossa. Se voi olla vaikka toisessa kerroksessa tai pohjakerroksessa, niin se voi olla, että siellä on ilmastointi. Ne putket, josta ilma vaihtuu, niin ne tuovat sitä hajua sinne. Joo. Esimerkiksi näin voi sanoa. Haluatko lisätä vielä jotakin? Siinä voisi ehkä sanoa, että pitäisikö meidän ilmoittaa isännöitsijälle tai että onko tätä tapahtunut aikaisemmin tai mitäs vielä voisi sanoa? Aikaisemmin, että joku menee poltamaan kannabis, mä luulen, että parempi ilmoitautuu isännölle ajoissa, koska mulla on tuttu, tuntuu, että se tosi haiseltava. Joo. Voi sanoa, että mun tyttöä häiritsee se haju tosi paljon. Olisiko näin? Joo. Vaikka. Joo, kyllä. Mä ainakin ilmoittaisin isännöitsijälle, jos olisi tällainen tilanne. No, Selin, sä näet, sä ajat, ai niin, oliko se niin, että sulla ei ole autoa, mutta sä näet tiellä, että siellä on joku ihminen ajaa tosi huonosti ja näyttää siltä, että hän on humalassa. Ja sellainen ajaja, joka on, tämä on ratti, niin joka on ratin takana humalassa, niin hänen nimi on rattijuoppo. Sä näet tällaisen tilanteen ja sä soitat poliisille. Nyt ehkä sun täytyy kuvitella, että sä olet Suomessa, koska sä soitat sitten Suomen poliisille. Niin, mitä sä sanot poliisille? Joo, no hei, mä olin äsken liikenteessä ja mä näin jonkun rattijuopon siellä ja se ylitti myös nopeusrajaa. Ja mun mielestä se näyttää tosi vaaralliselta ja ehkä mä sanoisin sen rekisterikiltin numero tässä kohdassa ja antaisin myös osoitteen. Niin mä halusin ilmoittaa, että voisitko tulla ehkä tänne ja ehkä puuttua asiaan mahdollisimman nopeasti. Kyllä, joo. Ja siinä voi ehkä ilmaista huolensa, että mä olen tosi peloissani, että jollekin sattuu jotakin, että tulkaa Joo. nopeasti. Joo. Rekkari on rekisterikilpi. Okei. Joo. Se on joskus, jos on itse vähän pelästynyt, niin on vaikea nopeasti katsoa se rekisterikilpi, mutta se pitäisi olla semmoinen sellainen, että nopeasti vaikka kännykkä esille ja ottaa kuvan siitä, jos ei ole ihan varma, että mikä se oli. Joo, Ja kyllä. sä sanoit, että hän ylitti nopeuden, tai sitten toisella tavalla voi sanoa, että ajoi yli nopeutta. Että molemmat on ihan ok. Selin, sä näet, että lapset ovat saaneet tällaisia tabletteja tai pillereitä
tuntemattomalta mieheltä tai naiselta. Ja sä näet, että he aikovat maistaa niitä, niin mitä sä sanot lapsille? Tämä on vähän samanlainen nyt kuin sulla oli tuossa aikaisemmin. Joo. Joo, mä kysyisin, että kuinka paljon te söitte? Ja kuka se mies oli? Tai antoiko se teille muitakin asioita? Ja onko niin, että ne on, tai tuo mies on antanut ehkä heti sitten, tai näinkö mä, että se oli antamassa se lapsille, vai mitä? No niin, sä saat itse päättää. Ehkä sä näit hänet, koska sä tiedät, että se on mies. Joo, Ehkä. joo. No niin, ehkä mä voin kysyä sitten, milloin se antoi ja voitko hyvin, eli voittako hyvin, onko kaikki kunnossa, tuntuuko pahalta. Ja ehkä sitten, kun ne vastaavat, että ehkä söimme, en tiedä, pari niistä tai jotain, ehkä mä voin sitten soittaa ambulanssin heti paikalle ja ilmoittaa, että tässä on lapsia, jotka ovat syöneet joitakin pillereitä, että mitä tässä voidaan tehdä. Joo, tai ainakin vähintään vanhemmille. Että Joo, kyllä, jos soittaa, mä että tunnen, joo. niin, ja jos siellä, jos lapset ovat, mä en tiedä, he ovat ehkä niin pieniä, että voi olla, ei ole puhelinta, mutta jos heillä on kännykkä, niin ehkä voi pyytää sitten soittaa vanhemmille. Joo. Tämä olisi todella, todella pelottava tilanne. Joo. No, no Sokheng, sun kollega ei voi hyvin. Hän ei, aamulla kun hän tulee töihin, niin hän näyttää tosi huonolta ja sä arvaat, että on ehkä mennyt myöhään yöllä. Voi olla, että hän haisee alkoholille tai pahalle myös aamulla töissä. Niin tämä olisi myös tosi, tosi vaikea tilanne puuttua ja varmaan, varmaan niin kuin aika monet, se on ehkä sitten se esimies tai pomo, joka hoitaa sen, mutta jos sä puhut ensin tämän kollegan kanssa, niin mitä sä sanoisit hänelle? Hei, ovatko kunnossa? Tarvitsiko autoa? Tarvitsiko apua? Jotain? Tänään sinä nauta, että vähän väsyneitä. Nukuiko hyvin viime yöllä? Jo tuntuu, että pahalta voi palauta takaisin kotiin ja mä voin hoitaa asia tässä asiassa sinun puolesta. Sun puolesta. Joo, eli tuossa ehkä jos tuntuu pahalta. Joo. Se oli tosi, tiedätkö Sokheng, jos mä sanon hienotunteinen. Sä olit tosi hienotunteinen. Sun tämä, miten sä kohtaat sun kollegan, niin sä olet tosi, tosi semmoinen, niin kuin hyvin sellainen sensitiivisesti kohtaat hänet, taikka sillä tavalla ymmärtäväisesti, pehmeästi tarjoat apua. Ja se on ehkä just se, mitä hän tarvii. Joo, katsotaan, onko täällä vielä. Täällä on ehkä, mä huomaan, että kello on jo minuutin yli 9, mutta ehkä Selin, sä voit vielä
tämä tilanne varmaan voi olla shokhengillä on usein, ja en tiedä onko Selin sinulla joskus, mutta et halua juoda alkoholia juhlissa ja siellä on joku kaveri, joka yrittää kokea, että ota nyt vähän, että miksi sinä et ota ja olisi kiva, että otat vähän sen. Mitä sä sanot? Joo. No, kyllä sä tiedät, että mä en juo ollenkaan alkoholia ja se niin kuin muuta mitään, että mä tulin tänne, koska mä, niin kuin mä haluan pitää hauskaa ilman alkoholia. Ja olisi tosi kiva, jos lopettaisit jo, koska mua alkaa häiritsemään. Ehkä Olisi. jos on joku, joku, miten voi sanoa, jonkun läheinen kaveri. Ehkä jos se tuntee minut hyvin, niin mä sanoisin, no lopeta jo oikeasti, koska sä tunnet minut. Et mä en koskaan juo alkoholia. Sähän tunnet minut, lopeta jo. Mutta Joo. kyllä mä sanoisin, että Suomessa voisi sanoa ihan suoraan myöskin. Että se voi olla, että no ehkä tämä alkoholin tarjoamistilanne voi olla semmoinen, missä se ei näy niin paljon, mutta oli mikä tahansa tilanne, niin kyllä mä ajattelen, että aika suoraan voi sanoa, vaikka ei olisi ystävä, että lopeta jo, että sähän vaikka sä et tuntisikaan, niin me voidaan aika suoraan kuitenkin sanoa mielipiteet eri tilanteissa. Joo, hyvä. Okei, kiitos. Nyt mä mietin sitä, että meillä oli ehkä tällainen, mä laitan tämän rekordin kiinni. No moi. Tervetuloa.